Moro! Nyt voitais avaa pari droppia. Eka tältä kantelista, sit vähän toiselta kantelilta. Miten tää nyt näin lakaa? Noni. Ei harvinainen. Vitsi. Odotetaan pikku hetki. No niin, nyt päästiin sisälle. Vihdoin ja vihdoin. Otetaan täältä 2 droppia. Ei herranen aika sentään täällä alkaa. Okei, 2 droppia, katos ei minnekään. Siis mä en saanut niitä. Oottakaa nyt pikku. Mitä? Oottakaa, tää ei toimi nyt yhtään. No niin, nyt me saatiin nää dropit. Noniin, nyt toivotaan vaan lege. Vitsi. Noniin, kokeillaan vasemmalla kädellä. Oi, mitä? Joo. Tää on ihan hullu. Mitä siellä? Mitä? Ei! Älä sano, et. Joku muuten tuli jo. Mitä me saatiin sieltä? Mitä me saatiin Lolo? Me saatiin Lolo! Tää on niin hullu. Me ei kyllä nähdä. Se hieno juttu, me ei ehty nähdä. Me saatiin Lolo. Joo, moikka.